Pia täältä Vuonuelta, moikka! Mä ajattelin kertoa teille tällä kertaa näistä meidän kierrätysvillalangoista. Ja sen takia mä istunkin nyt tässä kierrätysvillalankahyllyn edessä, kun viimeksi mä olin tuolla hahtuvalankahyllyn luona. Näistä jonkun verran kysellään, että mistä se kierrätetty kuitu oikein tuleekaan. Niin mä ajattelin, vähän kerron siitä ja sitten mitä mä olen nyt sitten itse tällä viikolla neulonut, kun sekin liittyy tähän kierrätysvillaan. Ja mitä uutta on saapunut kaupalle taas. Näiden kierrätysvillalankojen toi kierrätyskuitu on sitä, mitä ihmiset vie noita poistotekstiilejä keräykseen ja mitkä on sitten jo niin huonokuntoisia vaatteita, että niitä ei voi enää myydä vaatteina, vaan että ne täytyy repiä kuiduiksi. Eli siellä kierrätyskeskuksessa, joka sijaitsee täällä Paimiossa, tässä aika lähellä, niin siellä ne ensin lajitellaan materiaalin mukaan, ne vaatteet. Ja sitten just villavaatteet käytetään näihin kierrätysvillalankoihin tietenkin. Ja sitä pystytään 30% laittamaan sitä kierrätyskuitua. Se on sen verran lyhyempää kuitua, että sit siinä täytyy olla uutta kotimaista villaa kuitenkin se 70% mukana, niin sitten se sitoo sen lyhyemmän kuidun ja tulee laadukas lanka. Eli niistä villasista poistotekstiileistä ja sitten se revitään kuiduksi ja sen jälkeen se menee kehräämöön ja karstataan ton uuden villan kanssa sekaisin. Ja sitten valikoimassa on nyt tällä hetkellä 3 eri paksuutta, että on tää kaikista ohkasin fingerin vahvuinen Elsa ja sitten on keskipaksu Tilta, joka on täällä päin ja sitten on vielä toi paksumpi Manta, jota voi käyttää vaikka Letlopin tilalle suoraan. Ja näissä on myös näissä kierrätyslankavalikoimissa tai tässä kierrätyselsassakin on sitten samaa sarjaa myös ihan Elsa, joka on ihan täyttä uutta villaa, mutta sama paksuus ja voi käyttää sekaisin näiden kierrätyslankojen kanssa. Kierrätyslangoista tulee tämmöistä eläväistä pintaa, että siinä näkyy toi, just kun siellä villavaatteiden seassa on tietenkin saumat ommeltu ompelulangoilla ja pesulappuja ja kaikkia, niin täällä ne tulee tämmösiä, ja tietenkin villavaatteetkin on kaikki eri värisiä, niin tänne tulee tämmöistä hauskaa tweed. Ei se ole nyt suorastaan nyppyä tai aika tasainen lanka tähän, mutta näkyy kuitenkin tommosena eläväisenä. Niin jos haluaa sitten kuitenkin ihan tasasta väriä myös, niin voi sekoittaa sitten näitä täyttä uutta villaa olevia. Ja niitä on myös sitten nämä värjäämättömät kaikki lampaan omat värit. Nyt nekin toimii hyvin näiden kierrätysvillalankojen kanssa. Näiden värikartta tuli kierrätysvillalankojen sitä kautta, kun piti ruveta miettimään uusia värejä, niin sitten mä sain värjäämöstä semmosen yli 100 vuotta vanhan, reippaasti yli 100 vuotta vanhan värikartan, joka on joku Wetterhofin vanha, niin sieltä löytyi aika kivoja tämmösiä luonnollisia murrettuja värejä, niin tosi moni tuli näistä väreistä sieltä. Mä olen nyt itse neulonut tänään ja tällä viikolla tätä mustikkametsävillapaitaa. Jälleen kerran, tää on nyt jo muutaman kerran täällä ollutkin neulottuna, mutta nyt mä aloitin, että on tämä viininpunainen väri nautela ja sitten on toi tumman sininen väri. Ja sen takia mä aloin nyt tätä neulomaan, että kun toi Lounais-Suomen jätehuolto, joka siis tekee tämän kierrätysvillakuidun, niin sille on aukeamassa uusi myymälä tonne Turkuun ja sinne haluttiin nyt sitten kierrätysvillalangasta tehty paita näytille ja myös näitä lankavyyhtejä näytille, niin tää saa nyt sitten mennä tää mustikkametsävillapaita sinne Turun myymälään esille.
Mulla on nyt päällä myös kierrätysvillasta tehty villatakki. Eli tää on tää ketovillatakki, joka on ollut testineulonnassa. Ja nyt ohje on valmiiksi kirjoitettu jo ja se on tällä hetkellä painossa. Että on mahdollista, että se saadaan jo tonne Suomen kädentaidot-messuille myyntiin sit se printtiohje. Ja tää ketovillatakki on kans tästä ohuimmasta kierrätyselsasta neulottu värissä askala. Ja no tää on sit ihan täyttä uutta villaa Elsaa, tämä keltainen. Eli tää oli nyt se fingering vahvuinen tää kierrätys Elsa ja sitten oli DK vahvuinen on toi kierrätys Tilta ja sitten vielä paksumpi Hörsted vahvuinen on toi kierrätys Manta. Ja niihin sopii sitten yhdistettäväksi noi Manta ja Tilta ja Elsa tosiaan. Uuttakin on saapunut kaupalle. Tällä viikolla tuli tämä Sari Nordlundin Softly ajattomia neuleita -kirja. Tässä on tosi kauniita malleja. Mun oma lemppari on ehkä just tää, mikä on tähän kanteenkin valittu. Vähän samantapainen, mitä on ollut vaikka toi tosi suosittu Kuutar villapaita. Niin samanlaista kaunista pitsiä ja hihoissakin vielä pitsiä. Katoin, että tähän sopisi vaikka toi meidän Pentti kampalanka hyvin. Et siitä tulisi tarpeeksi ohut. Ja täällä on muitakin kaikkia, mitä sopii meidän langoille. Mä laitoin tämän kirjan jo myyntiin verkkokauppaan, niin siellä verkkokaupasta näkee myös sitten kuvia enemmän näistä neuleista. Tässäkin oli vaikka toi, katoin tää olisi nyt tolle meidän unelma hahtuvalangalle vaikka sopiva tämmönen palmikko villapaita. Tulisi ihanan pehmeä ja paksu. Ja tässä oli muutenkin kyllä tosi paljon kaikkia ihania ohjeita. Oli pienempää huivia ja isompaa huivia ja pipoa ja sukkaa ja 22 eri ohjetta tässä näin, että ihana kirja. Ja sellainen, mistä voi neuloa varmaan taas monta vuotta eteenpäin. Joo, ne oli nyt nämä kaupan nopeat kuulumiset tällä viikolla ja palataan taas asiaan. Moikka!